Ai moi! Saitkin minut just kiinni piilottamasta verkkolaskuna saapuneen ostolaskun. Tuosta maksuun ja valmis. Just. Piilo on uudenlainen oppiva ja ohjaava kirjanpito-ohjelma yrittäjille ja heidän kirjanpitäjilleen vapaasti valittavalla työnjaolla. Sille voi hoitaa myös myyntilaskut ja kaikki tulojen käsittelyt kirjanpitoon. Hei, asiakkailta tulikin just rahaa pankkitilille. Ja sit kuitti äkkiä piiloon. Ostin kahvia henkilöstölle. Joo. Noin. Tilitapahtuma, kuitti ja lisätiedot. Kaikki kirjanpito on valmiina. Kaikki mun yrityksen talous- ja kirjanpitoasiat on hyvässä piilossa. Yhdellä aikajanalla selkeästi nähtävissä. Ja tarkistettavissa ja viimeisteltävissä joko mun tai mun kirjanpitäjän toimesta.